No, ei pelkästään tällaista. Kaupunki on yllättävän monipuolinen ja lajistoltaan rikas elinympäristö. Monet alun perin vain luonnonbiotoopissa elävät kasvit ja eläimet ovat sopeutuneet kaupunkilaisiksi. Kaupungeista löytyy lisäksi aivan uusia ja erikoisiakin ekologisia lokeroita, joihin on sovittautunut myös yllättäviä lajeja. Useat lajit pärjäävät kaupungissa lähes täysin ihmisen toiminnan ansiosta. Ihmisen mielestä joskus jopa riesaksi asti. Satamien, rautateiden ja varastojen kautta Suomeenkin on tullut ulkomailta asti aivan uusia kasvia ja eläinlajeja. Kaupunkien pihoista, puutarhoista ja puistoista on levinnyt karkulaisena lajeja luonnonympäristöihin. Kaupungin puisto poikkeaa rakenteeltaan ja ekologialtaan varsin paljon luonnonmetsästä. Myös ympäristötekijät, kuten valo, lämpö, veden virtaukset ja ravinteet, ovat kaupungissa usein varsin erilaisia kuin ympäröivässä luonnossa. Näitäkin on tässä hyvä pohdiskella.